Hyvää huomenta, Bruseni. Sehän on kohta jouluaatto. Ja hidin nyt tähän joulunviettoon. Haluan ihan jokaiselle YouTube-tilaajalle niin toivottaa ihan hyvää jouluaattoa. Ja jouluaikaa. Ja että näin ikään. Mutta vähän kuulumisiakin tähän loppuun laitetaan. Joo, 7. päivä ensimmäistä hain itselleni joululahjan. Volkswagen Golfi 1.4. 16 venttili, 00 vuosimalli. Talvirenkailla halvella kun saapin, niin pitihän ostaa. Leimakki vielä löytyy. Ei tarvi mitään kalliita siirtolappuja. Minäpä toivotan kaikille hyvää päivän jatkoa. Moikka!